Moikka moi, hyvää päivää. Täällä Hanna Ollikainen Turun seudulta Pro-järjestys ja mun kanssa linjoilla tänään Maria ja me puhutaan aiheesta ammattijärjestäjän ura, miten sille voi hakeutua, jos kiinnostaa. No niin, moikka. Mä oon Maria Laitinen täältä pääkaupunkiseudulta. Firma on Tavararemontti ja tosiaankin järjestän myös ammattijärjestäjäkoulutusta. Tämä onkin mielenkiintoista. Kerro Maria vähän, että miten sä oot päätynyt kouluttajaksi? Mistä tämä lähti? No siis, kun mähän nyt on ensimmäisiä ammattijärjestäjiä Suomessa ja silloin tavallaan tullut houkutelluksi alalle luettuani artikkelin Anne Teveldeluomasta. Ja Anne kun rupesi pitämään koulutuksia Suomessa vuonna 2011, hän sitten kysyi multa, että tuutko sinne luennoimaan. Ja mä oon siis hänen ensimmäiseltä kurssiltaan valmistunut ammattijärjestäjäksi ja samalla olin luennoimassa siellä. Ja sen jälkeen mä oon käynyt luennoimassa kaikissa näissä hänen koulutuksissaan ja sitten kun alkoi toi korona-aika, niin 2020, niin mä olin siellä sitten myöskin tämmöisenä teknisenä apuhenkilönä, vähän niin kuin kakkoskouluttajana kaikissa niissä Zoom-koulutuksissa. Ja Anne jäi eläkkeelle, niin sitten hän tarjosi minulle tätä jatkoa. Entä miltä tämä ala näyttää tänä päivänä, että onko ammattilaisille ja koulutuksille kysyntää? No siis koulutettujahan meillä on jo useampi 100 täällä Suomessa. Ja kyllä sitä kysyntää sitä koko ajan tulee lisää. Mehän ollaan oltu siis jo toistakymmentä vuotta on näitä palveluita tarjottu ja pikkuhiljaa alkaa sitten sitä tulla kysyntää ja kaiken näköisissä erilaisissa yhteyksissä ja erilaisiin tilanteisiin. Että nyt esimerkiksi kun on näitä kuolinpesiä on aika paljon, niin siinä on tosi kiva, että on mukana ammattijärjestäjä, koska asiakkaissa saattaa olla paljonkin sellaisia, jotka on esimerkiksi ainoita lapsia, niin sitten sen kuolinpesän selvittäminen yksin voi olla tosi haastavaa, niin sitten se on ihanaa, kun siinä on toiset kädet ja toiset aivot auttamassa. Ihan totta. Hei, kerro vähän sitten tuosta koulutuksesta, että mitä se niinku tarkoittaa, millainen rakenne ja kuinka kauan se kestää, että mitä käytännössä siinä opiskellaan sitten. No tämä mun koulutushan perustuu hyvin pitkälti siihen Annen hyväksi todettuun koulutusmalliin. Ja mä valitsin nyt tehdä tämän niin, että tämä prosessi kestää noin 2 kuukautta. Se alkaa sillä, että on Zoomissa tämmöinen ensimmäinen päivä, jossa käydään läpi ihan sitä, että miten sitä ammattijärjestäjän työtä tehdään käytännössä. Opiskelijat kuulee tämmöisiä asiakaskeissejä, muutaman, että ihan todellisuudesta. Ja sitten mennään ihan askel askeleelta, että miten, kun asiakas ottaa yhteyttä, niin miten valmistaudutaan siihen käyntiin ja miten käydään siellä tutustumiskäynnillä ja miten sitten vedetään sitä prosessia sen asiakkaan kanssa. Eli se on se ensimmäinen päivä ja sehän on sen takia, että sitten opiskelijat pääsevät myös itse harjoittelemaan siinä väliajalla tätä. Ja väliaika on sen takia, että sitten meillä on tämä varsinainen lähikoulutus Helsingissä. Se on viikonloppukoulutus. Ja siinä sitten käydään enemmän sitä niin kuin teoriaa ja sellaista, että, ja sitten nämä opiskelijat ovat sen etäpäivän perusteella saadun opin mukaisesti käyneet asiakaskäynnillä ja sitten he raportoivat sen ja kertovat kaikille siitä omasta asiakaskäynnistänsä sitten ihan viimeisenä päivänä. Ja tässä väliajalla myöskin niin tehdään tehtäviä, joita minä sitten opettajana tarkastan ja annan palautetta. Eli mä oon sen koko prosessin ajan siellä opiskelijoitteni käytössä. Kuulostaa kyllä todella laadukkaalta ja hyvältä koulutukselta.
Ja mä oon vähän kateellinen tuosta lähiopetuksesta, kun itse kävin etäkoulutuksen. Toi on kyllä varmasti hyvä ja monipuolinen. Entä mitä sä sanoisit, Maria, sitten, että millainen ihminen hakeutuu ehkä tälle alalle ja koulutukseen? No yleensä ihmiset on sellaisia, mitä mä nyt sanoisin, ehkä ulospäin suuntautuneita ja sellaisia toimeenpanevia, tekeviä, mutta myöskin siinä on sitten semmoinen kuuntelemisen elementti ja semmoisen coachaamisen ja kyllä mä sanoisin, että meitä ammattijärjestäjiä motivoi semmoinen ihmisten auttaminen ja jotenkin semmoinen ihmisten elämän parantaminen. Ja me pystytään tekemään sitä tässä meidän työn sivussa ja ohella sen takia, että me myös siinä, kun on näitä järjestämispäiviä, joihin asiakas tietenkin osallistuu koko ajan itse, niin siinä sitten pystytään kuuntelemaan kaiken näköisiä asioita, mitä ne asiakkaat haluaa kertoa. Ja se, mikä tässä on oikeastaan niin kuin kauhean kivaa tässä ammattijärjestäjän työssä, että meidän ei tarvitse sit kuitenkaan ratkaista niitä, että jos tulee jotain, me ei olla mitään psykologeja eikä sen alan ammattilaisia, niin me ratkaistaan niitä, että mihin laitetaan tavarat tai että mistä luovutaan, niin se on jotenkin se tekee helpoksi tämän. Ja sitten kuitenkin asiakas saa puhua vaikka koko sen ajan, mitä yhdessä ollaan. Et asiakas saa vähän niin kuin sen terapiakäynnin siinä niin kuin kaupan päälle. Aivan, tosi hyvin kuvattu kyllä. Mitä sä sanoisit sitten, että onko omasta taustasta, iästä tai jostain hyötyä erityisesti tässä hommassa? No tännehän sanon ajautuu, koska tämä on vähän semmoinen kutsumusammattikin ehkä. Ja meillä on ollut koulutuksissa tosi paljon siis sosiaalialan ihmisiä, ehkä terveydenhuollosta, opetusalalta, mutta sitten myöskin, etkö sinä Hanna ole insinööri, että kyllähän täällä on tämmöistä insinööritaustaista ihmistä myöskin, että kaikenlaisilla taustoilla ja sitten on siitä kiva ammatti, kun tänne voi myös hakeutua niin kuin vähän silleen, jos ikä ei ala ihan kakkosella eikä kolmosellakaan, että tässä kaikesta elämänkokemuksesta on hyötyä, koska tilanteet, mitä tulee vastaan, niin on tosi erilaisia. Eli kyllä tämä sopii oikeastaan melkein mistä taustasta vaan tulevalle ihmiselle. Et se on ehkä semmoinen, halu auttaa on se mikä ehkä pitäisi olla. Aivan. Entä miten sä näet sitten, että tämä niin kun ala, onko se muuttunut jotenkin tässä viimeisessä 15 vuodessa, siitä kun sä oot aloittanut, niin miltä se näyttäytyy? Joo, ihmiset tietää paljon enemmän tästä alasta ja sen takiahan siis meidän yhdistys eli Suomen ammattijärjestäjät ry pitää ehkä tärkeimpänä tehtävänään sitä, että me lisätään tietoisuutta näistä liian tavaran aiheuttamista haitoista, mutta myöskin se, että yritetään alentaa sitä ihmisten kynnystä palveluiden ostamiseen. Ja se on kyllä tuottanut tulosta, että meillähän on aika iso verkosto ympäri Suomen ammattijärjestäjiä, niin se on ihanaa, kun tuolla maakunnissakin käytetään näitä palveluita ja meidän palveluistahan saa kotitalousvähennykset, että se myös helpottaa palveluiden ostamista. Entä onko sitten, jos ajattelee, että tulee alalle ihan uusi henkilö, kouluttautuu ammattijärjestäjäksi ja rupeaa tekemään näitä töitä, niin näet sä jotain haasteita siinä niin kuin uuden roolin haltuunottamisessa tuolla kenttähommissa? No siis meillähän ei ole palkallisia työpaikkoja tietääkseni yhtäkään Suomessa, eli tässä täytyy sitten se oma työkenttänsä ja oma työnsä ikään kuin generoida. Se täytyy itse luoda.
Toki moni on sellainen, joka pystyy esimerkiksi omassa nykyisessä työssään hyödyntämään tätä ammattijärjestäjän koulutusta, siivoojia. Sitten on sosiaalityöntekijöitä ollut tässä meidän koulutuksessa. Esimerkiksi tämmöisissä, tai sitten ihan, että on jossain firmassa tai julkisella puolella tekee työssään tämmöistä järjestämistä, niin koulutuksesta on hyötyä siinäkin suhteessa, mutta että melkein niin kuin yrittäjänä tai kevytyrittäjänä tätä asiaa pitää tehdä, että sellainen, en mä tiedä haaste, toisaalta se on myös mahdollisuus, koska sitten kun sä oot yrittäjä, niin sä voit tehdä kaiken näköistä, hyödyntää myös sitä aikaisempaa koulutusta ja tehdä ehkä jotain konsulttihommia tai muuta, että itse olen ollut jo toistakymmentä vuotta yrittäjä. Mä kyllä tykkään tästä, että kun voi sanoa sitten kaiken näköisille asioille joo. Totta. Antaa kyllä mahdollisuuksia vähän enemmän se oman tontin ulkopuoleltakin. No todellakin, ja sitten se, että joku asiakkuussuhde saattaa johtaa vaikka minkälaisiin uusiin näkymiin, että se on ihanaa. Totta. Entä miten sä tiivistäisit sen, että mistä hyvä ammattijärjestäjä on tehty? No kyllä se on siitä kuuntelemisesta, ja sitähän itse asiassa tuossa koulutuksessa, niin sitä kuuntelemista ja coachaamista opetetaan, sitten semmoisesta kiinnostuksesta asiakkaita kohtaan. Ja myöskin tämmöisestä, että totta kai, että sun täytyy tietää, jota myöskin koulutuksessa opetetaan, että jos on tämmöistä neurokirjon asiakkaita tai kroonista epäjärjestystä tai sitten tätä hoardingia eli pakonomaista keräilyä, niin niistä puhutaan siellä. Eli tavallaan siis silleen, että ei tarvitse mitenkään olla semmoisia hirveän, kun lähtötietoja ei tarvitse olla tullessaan tähän koulutukseen, vaan että siellä oppii paljon ja sitten myöskin siihen kuuluu semmoinen kirjotehtävä siihen koulutukseen, jolloin sitten taas hankitaan sitä lisätietoa, että ehkä semmoinen kiinnostus ja semmoinen oppimisen halu on sekä siinä koulutukseen tulossa, että myöskin sit ihan siinä työn tekemisessä on se, että sua kiinnostaa ja sä haluat oppia erilaisia asioita. Allekirjoitan ihan täysin ton ja mietin just sitä niin kuin omaakin koulutustaustaa. Mä kävin silloin 22 syksyllä Annen koulutuksen, kesti kanssa sen muutaman, oliko se 3 kuukauden jakso ja se oli etäkoulutus silloin, vähän niin kuin koronan jälkimainingeissa mitä itse koin, että siitä koulutuksesta todellakin oli hyötyä se oman ymmärryksen ja tietoisuuden lisääminen just näistä niin kuin eri asiakkuustyypeistä ja mitä mahdollisesti siellä voi tulla vastaan. Ja täytyy sanoa, että myöskin semmoinen asia että nyt niin kuin sen ymmärsi vielä syvemmin, että se fyysinen tavara, niin se ei ole asiakkaille koskaan pelkkää tavaraa, että siellä on paljon enemmän taustalla ja että osaa siihen niin kuin suhtautua myöskin, että vaikka mä menen niin kuin asiakkaan kotiin ja mullahan ei ole tunnesiteitä niihin asiakkaan tavaroihin ja se on mulle silleen niin kuin kevyttä ja helppoa, vaikka fyysistä työtä teenkin siinä, niin se, että ymmärtää, että asiakkaalle se on ihan eri tilanne, että se on henkisesti voi olla tosi kuormittavaa ja siellä voi isojakin asioita voi olla niiden tavaroiden takana, niin se. Ja että miksi mä sanoisin, että kannattaa ehdottomasti lähteä alalle sen kouluttautumisen kautta on juuri tämä, että laajentaa sitä omaa ymmärrystä ja käsitystä asioista, saa sitä konkareitten oppia ja sitten myös se, että tulee se verkosto, että siellä on sä voit hakeutua Suomen ammattijärjestöt ry jäseneksi. Siellä on eri taustoista tulevia ammattilaisia, joiden kanssa sä pystyt vaihtamaan ajatuksia ja kehittämään osaamista lisää ja saat myöskin apua. Et kun uutena tekijänä ja yrittäjänä tulee eteen asioita, niin aina on joku, keneltä kysyy. Joo, ja meillähän on ihan mahtava tämmöinen Facebook-ryhmä, tämmöinen
yhdistyksen oma, jossa itsekin olen sitten rekrytoinut apuja tämmöisille keikoille, missä on tarvittu useampaa ammattijärjestäjää, niin he on saanut sitten kokemusta ja ihan siis on ollut tämmöisiä maksullisia keikkoja, että se on jotenkin se meidän yhteistyö on aivan mahtavaa. Ja sitten kun kaikki on käynyt ikään kuin sen saman tyylisen koulutuksen, niin sitten tietää, että voi ottaa tuosta noita ihmisiä. Ja sen takia me käytetäänkin tätä, että me ollaan koulutettuja ammattijärjestäjiä, koska siinä on kuitenkin ero siihen, että ei olisi koulutettu. Ihan ja varmasti. ylpeydellä kannamme tätä titteliä. Juuri näin. Ja yhdistyksen jäseneksi hän pääsee vaan, jos on käynyt koulutuksen. Hyvä pointti. Ja tosi tärkeä asia. Niin kuin sanoit, että silloin me tiedetään vähän, että meillä on samantyylisiä taustoja koulutuksen suhteen. Niin puhutaan samaa kieltä asioista. Niin, ja kaikki on allekirjoittanut sen, tai siis hyväksyvät, sitoutuvat myös noudattamaan sitä ammattijärjestäjien eettistä koodia, joka löytyy sieltä yhdistyksen sivuilta. Hei, hyvä nosto. Entä mitä sä sanoisit neuvona henkilölle, joka nyt harkitsee kouluttautumista ammattijärjestäjäksi? No ensin voit käydä tutustumassa nettisivuihin tavararemontti.fi/koulutus. Sieltä löytyy lisätietoa tästä ohjelmasta ja sitten laita sieltä viesti tai soita mulle, niin me järjestetään tämmöinen pieni Zoom-tapaaminen sitten, vähän semmoinen haastattelu ja sitten siitä eteenpäin sitten etäkoulutukseen ja lähikoulutukseen ja valmistumiseen. Ja miksi kannattaisi aloittaa ammattijärjestäjän ura? No kun se on vähän sellainen, että se on semmoinen sydämen ammatti. Kun kuulee, että on olemassa tämmöinen ammatti, ihmiset on saattanut ehkä järjestää koko ikänsä kaiken näköisiä sisarusten kaappeja lapsesta lähtien ja töissä ja vapaa-aikana ja missä milloinkin. Ja sitten ne, että hei, tämmöinen ammatti on olemassa, mä haluan tommoseksi. Ja sitten se asia ei vaan jätä rauhaan. Ja se on vähän semmoinen, että sitten tulee sellainen sisäinen pakko, että mä haluan. Toi on mun juttu. Mulla oli ainakin niin. Oliko sulla, Hanna? No, täytyy sanoa, että mulla oli ehkä se halu päästä tekemään jotain konkreettisesti ihmisten elämään vaikuttavaa ja se että sä näet siinä työssä sen oman kätesi jäljen välittömästi. Se on semmoinen, että sen näkee, kun se työ lähtee liikkeelle, miten se muuttaa sitä asiakkaan olemusta vaikka, että siinä tulee semmoinen huojentumisen fiilis ja oikeasti vaikutetaan ihmisten elämään, vaikka mä siinä vaan liikuttelen tavaraa. Ja siis tämä on merkityksellistä työtä, koska moni kaipaa sitä merkityksellisyyttä siihen työntekoon, niin tämä jos mikä on sitä, että tällä on iso merkitys ihmisten ja perheiden elämään ja niin kuin semmoinen just se, että me tuodaan semmoista toivoa ja sellaista, että ei ole sellaisia niin kuin ratkaisemattomia asioita, vaan että me pystytään auttamaan siihen, että ihmiset pääsee yli siitä jotenkin sellaisesta toivottomuudesta. Juuri näin. Eli nyt kysymys, haluatko sä ammattijärjestäjäksi sinne tavararemontti.fi/koulutus, tutustu Marian koulutussisältöön ja hae mukaan haastattelun kautta. Ja sieltä voi lukea myös niitä suosituksia. Mä oon vähän tämmöinen ujo aina niin kuin itteeni mainostamaan, mutta sanotaanko, että olen ollut aika ilahtunut näistä palautteista, mitä mä oon saanut sitten tästä koulutuksesta. Nämä on ihan huikeita, kun täältä käy katsoa. Niin kuin Marja laittanut arvosanaksi nuorisoa lainatakseni 6/5. Ja kyllä,
Voin lämpimästi suositella tätä koulutusta. Kouluttajakattaus oli monipuolinen ja kaikki erittäin asiantuntevia. Koulutusjärjestelyt toteutettu erittäin hyvin. Olen todella tyytyväinen, että lähdin mukaan ja sitä sydän vielä perässä. Ai vitsi. Kyllä. Lähikoulutuspäivät menivät kuin siivillä. Varmasti. Että tervetuloa koulutukseen, tervetuloa tutustumaan ja voidaan jutella lisää. Juuri näin. Ensi kertaan. Hyvä. Kiitoksia ja kiitos Hanna kysymyksistä. Ole hyvä.